Mä oon siis ymmärtänyt, että sä teet tätä YouTubea ihan niinku työksessä, koko päivä työksessä. Niin miltei pakottaa kysymykseen, kuinka leveästi sitä tuberhoilla pystyy elämään? Onko se niinku kaviaari vai nuudeli ruokalistalla? No nuudelista mä en tykkää, mutta se riippuu ihan siitä, mihin lähtee mukaan ja kuinka paljon haluaa tehdä. Ja tietenkin kuinka paljon on brändännyt itseänsä ja kuinka paljon esillä. Mä itse en ole ihan hirveän kunnianhimoinen ihminen, mutta mä tykkään elää silleen, että mä saan sen verran rahaa, että mä pystyn elämään ihan hyvää elämää. Mun mielestä tällä hetkellä se onnistuu hyvin. Kuka niinku on sit se, joka sitä palkkaa maksaa? Siis tosi vähän tulee itse YouTubelta, koska sieltähän tulee se mainosraha, mikä pyörii videoissa noita mainoksia. Se on tosi pieni osa. Sitten jos haluaa saada enemmän rahaa ja elää oikeasti tubettamisella, pitää tehdä esimerkiksi sponsoreiden kaduun ja mennä johonkin tapahtumiin. Se riippuu ihan siitä asiakkaasta niin sanotusti, että kuka maksaa. Mä itse teen tällä hetkellä tosi paljon esiintymisiä, eli mä käyn puhumassa ja tapaamassa esimerkiksi mun katsojia, niin se riippuu sitten niinku siitä. Onko tullut vastaan tällaisia sponsoreita? Milloin olet miettinyt heti sillä, että joo, ei? Joo, on tullut. No niin, voiko niitä huudella tässä? No en tiedä, haluaisinko sanoa mitään, mutta siis joo, tulee ehdottomasti sellaisiakin niin kuin monestikin. Ehkä se suurin syy, miksi ei lähde tuollaisiin mukaan, on se, että oikeasti sitten ehkä makseta mitään ja se on niin kuin ilmaista mainosta heille, mikä on ehkä vähän niin kuin epäreilua. Joo, todellakin. No ihan tämmöinen kuvitteellinen tilanne, että jos nyt vaikka huomenna sä katsoisit tuon YouTubea ja kaikki tilaajat olisi lähtenyt ja kukaan ei enää katso sun videoita, niin mitä sä alkaisi tekemään? Mikä on niinku plan B? Mä oon aina halunnut olla elokuvaohjaaja. Mä luulen oikeesti, että mä lähtisin niinku sitä niinku harjoittelemaan ja treenaamaan, mutta niin, siis mä haluaisin tehdä kuitenkin jotain niinku luovaa sellaista, että mä niinku, työstän jotain asiaa, näytän muille jotain. Millaisia elokuvia sä ohjaisit? Quentin Tarantino? Mä mietin, joo, kyllä. Oho. Ei vaan siis mä tekisin kyllä. Mä tekisin jotain draamaa, tosi sellaista niin kuin surullista ja kaunista. Palasta joku guilty pleasure, joku vähän olla nautinto. Mä oikeesti kehtaa sanoa sitä tässä, mutta okay, mun on pakko sanoa, mutta oikeesti tää on vähän ällö. Mutta siis mä tykkään katsoa YouTubessa siinä video, missä puristellaan mustapäitä. Mä sanoin, että se on nautinnollista, siinä tulee sellainen puhdas fiilis. Siis. Mutta toi on oikeasti aika yleistä itse asiassa, mitä mä niinku just paljastin tässä, että ihmiset ei niinku kehtaa ehkä sanoa sitä. Kukaan ei myöntäisi tuota paitsi. Onko se koskaan ollut sellaisessa tilanteessa, missä olisit halunnut tehdä aiheesta X-videon, mutta vastaanotto jännitti liikaa ja sitten se jäi tekemään? Kyllä mulla on monta kertaa ollut päässä sellainen aihe, mikä on ollut esimerkiksi tosi ajankohtainen, mistä mä haluaisin tehdä videon, mutta sitten mä ajattelen, että en mä nyt jaksa, että jos mulla ei ole tarpeeksi tietoa tästä asiasta, niin sitten ihmiset tulee kuitenkin niinku trollaille. Ja niin sitten jotenkin se on ehkä rajoittanut ehkä eniten. No onko sulla yhtään videoa, jonka katsominen sillä jälkikäteen jotain vanhaa, niin on sillä, että no olikohan tosi niinku mitään järkeä? No kyllä joo, itse asiassa jos katsoo mun vanhoja videoita, jotka on tehty vuonna 2012, niin tulee väliin sellaisia myötähäpeällisiä fiiliksiä, mutta toisaalta ne kuuluu mun nuoruuteen, mun kasvuun, ja ei ne ole kuitenkaan niin noloja, että mä häpeisin niitä silmät päästä, niin. Niistä on vaan sellainen, niin kuin huomaa sen oman kasvun henkisesti ja fyysisesti. Soikku, kun nyt on kyseessä, niin tietysti kysymys tolva Koski Kaneja. Mikä on tämänhetkinen tilanne? Kanien kanssa. Meillä oli just poikasi 7 kappaletta ja ne lähti uusiin koteihin, että meillä on niinku omia kaneja 3 kappaletta. Ja ne tuolla porskuttaa iloisesti. Siellä, hetkinen, se on nyt Sparta. Sparta. Kuinka vanha hän nyt on? Se täyttää 5 vuotta. Mä en tiedä, onko se kanille paljon. No se on keski-ikäinen suunnilleen, vähän vanhempi. Keski-ikäinen kani. Niin, mutta siis kaikki löysi uudet kodit. Joo, kaikki 7. Hyvä ihmiset. Mikä olisi semmoinen aihe, kun sanoit, että et välttämättä kauhean niinku vakavista aiheista haluat puhua niinku näillä sun videoilla, vaikka mielipiteet olisikin, niin mikä olisi sit sellainen aihe, mikä niinku sytyttäisi sut niinku vakavasti poliittisesti puhumaan kamera edessä? No siis mulla on tosi tärkeä niinku luonto ja kaikki tällaiset ilmastonmuutosasiat ja liittyen eläimiin, niin ne on sellaisia asioita, mistä mulla on tietoa aika paljonkin, koska mä oon kiinnostunut ja niistä mä voisin lähteä tekemään niin kuin mielipidevideoita ja onhan mä kertonutkin mielipiteet noista asioista ja oikeasti mun kantani. Kerro sun suosikkimotto, lainaus tai sanonta. Ehkä se, että elämässä tärkeintä on se, että on kivaa.
kommentoi tästä asiasta, niin sit ihmiset tulee kuitenkin niinku trollailemaan. Ja... Niin, sit jotenkin se on ehkä rajoittanut ehkä eniten. No, onko sulla yhtään video, joka katsominen sillä jälkikäteen jotain vanhaa, niin on sillä että no, olikohan tosi niinku mitään järkeä? No, kyllä joo. Itse asiassa, jos katsoo mun vanhoja videoita, jotka on tehty vuonna 2012, niin tulee väliin sellaisia myötähäpeällisiä fiiliksiä, mutta toisaalta ne kuuluu mun nuoruuteen, mun kasvuun, ja ei ne ole kuitenkaan niin noloja, että mä häpeisin niitä silmät päästä. Niin. Niistä on vaan sellainen, niin kuin huomaa sen oman kasvun henkisesti ja fyysisesti. Soikku, kun nyt on kyseessä, niin tietysti kysymys tolva Koski Kaneja. Mikä on tämänhetkinen tilanne? Kanien kanssa. Mä oikeesti kehtaa sanoa sitä tässä, mutta no. Okei, mun on pakko sanoa, mutta oikeesti tää on vähän ällö. Mut siis mä tykkään katsoa YouTubessa siinä video, missä puristellaan mustapäitä. Mä sanon nautinnollista, siinä tulee sellainen puhdas fiilis. Siis. Mut toi on oikeesti aika yleistä itse asiassa, mitä mä niinku just paljastin tässä. Mut ihmiset ei niinku kehtaa ehkä sanoa sitä. Kukaan ei myöntäis tota paitsi. Onko se koskaan ollut sellaisessa tilanteessa, missä olisit halunnut tehdä aiheesta X-videon, mut vastaanotto jännitti liikaa ja sitten se jäi tekemään? Kyllä mulla on monta kertaa ollut päässä sellainen aihe, mikä on ollut esimerkiksi tosi ajankohtainen, mistä mä haluaisin tehdä videon, mutta sitten mä ajattelen, että en mä nyt jaksa, että jos mulla ei ole tarpeeksi tietoa. Mä oon siis ymmärtänyt, että sä teet tätä YouTubea ihan niin kuin työksessä, koko päivä työksessä, niin miltei pakottaa kysymykseen, kuinka leveästi sitä tuberhoilla pystyy elämään? Onko se niin kaviaari vai nuudeli ruokalistalla? No, nuudelista mä en tykkää, mutta se riippuu ihan siitä, mihin lähtee mukaan ja kuinka paljon haluaa tehdä. Ja tietenkin kuinka paljon on brändännyt itseänsä ja kuinka paljon esillä. Mä itse en ole ihan hirveän kunnianhimoinen ihminen, mutta mä tykkään elää silleen, että mä saan sen verran rahaa, että mä pystyn elämään ihan hyvää elämää. Mun mielestä tällä hetkellä se onnistuu ihan hyvin. Kuka niinku on sit se, joka sitä palkkaa maksaa? Siis tosi vähän tulee itse YouTubelta, koska sieltähän tulee se mainosraha, mikä pyörii videoissa noita mainoksia. Se on tosi pieni osa. Sitten jos haluaa saada enemmän rahaa ja elää oikeasti tubettamisella, pitää tehdä esimerkiksi sponsoreiden kaduun ja mennä johonkin tapahtumiin. Se riippuu ihan siitä asiakkaasta niin sanotusti, että kuka maksaa. Mä itse teen tällä hetkellä tosi paljon esiintymisiä, eli mä käyn puhumassa ja tapaamassa esimerkiksi mun katsojia, niin se riippuu sit niinku siitä. Onko tullut vastaan tällaisia sponsoreita? Milloin olet miettinyt heti sillä, että joo, ei. Joo, on tullut. No niin, voiko niitä huudella tässä? No en mä tiedä, haluanko mä sanoa mitään, mutta siis joo, tulee ehdottomasti sellaisiakin niin kuin monestikin. Ehkä se suurin syy, miksi ei lähde tuollaisiin mukaan, on se, että oikeasti sitten ehkä makseta mitään ja se on niin kuin ilmaista mainosta heille, mikä on ehkä vähän niin kuin epäreilua. Joo, todellakin. No ihan tämmöinen kuvitteellinen tilanne, että jos nyt vaikka huomenna sä katsoisit tuon YouTubea ja kaikki tilaajat olisi lähtenyt ja kukaan ei enää katso sun videoita, niin mitä sä oikeasti tekee? Mikä on niinku plan B? Mä oon aina halunnut olla elokuvaohjaaja. Mä luulen oikeasti, että mä lähtisin niinku sitä niinku harjoittelemaan ja treenaamaan, mutta niin, siis mä haluaisin tehdä kuitenkin jotain niinku luovaa sellaista, että mä niinku, työstän jotain asiaa, näytän muille jotain. Millaisia elokuvia sä ohjaisit? Quentin Tarantino? Mä mietin, joo, kyllä. Oho. Ei vaan siis mä... Mä tekisin jotain draamaa, tosi sellaista niin kuin surullista ja kaunista. Palasta joku guilty pleasure, joku vähän nolo nautinto.